Suomi terve. Tällä kertaa on Japanin ihme juomaa, mutta tämä on Alkosta ostettua sake One Cup Ozeki. Ja tämähän on 14%. Ja sake ei kyllä kuulu minun lempijuomiin missään nimessä. Eli tämä luultavasti aika pahaan makuista. Väri on tämmönen ehkä pikkusen kellertäväksi, tää voisi ehkä sanoa. Mä en näissä väreissä ole oikein hyvä. Mutta hei! Mount Fuji on tuolla sisällä kuvattuna. Tää on aika hieno. Hienosti tehty. Ja tästä tulee, että One Cupista tulee mieleen eräs ikivanha nettimeemi. Oli sit One Cup, Two Girls. Mutta jos ette tiedä, niin älkää googlattu. Sitä ei kannata googlata. Jep. Ja, no nyt maistetaan sitten. Tässä on tämmönen säilykepurkki kansi, mutta onneksi tässä on tämmönen muovinenkin, jolla tää saa sitten pysymään, koska mä en missään nimessä aio juottaa kokonaan. Varmaan ikinä. No niin. Tuoksu vähän niin makeahko. Hieman semmoista alkoholihuuroista tulee ihan selvästä mausta. Mutta muuten en nyt just saa päähän, että mikä on tuo tuoksu täsmälleen. Joku siinä on semmoinen jopa vähän tuttukin, mutta nyt ei oikein leikkaa. No niin, siellä sitä nyt sitten on. Nyt maistetaan. Tämä aina suhtautuu väärällä tavalla, kun se... Tämä on tämmöistä laihaa, mutta... Tässä on vähän jotakin tämmöistä makuakin. Kyllä se etäisesti tuo nuoruuden kiljut mieleen tämä maku. En minä vaan tästä juomatyypistä tykkää yhtään. Jotenkin tuntuu, että turhan takia muutenkin, kun näin mietoakin tämä, tai vähän alkoholista tämä on tämä juoma, niin pistäpä korkki kiinni eikä avata enää ikinä sitä. Näin. Joo. Pitkästä aikaa tämä toi vähän pikkusen niin niskavillojen pörhennystä, niin kyllä tänne 2/5 annetaan. Morjes.